No niin, moi taas kaikille ja tervehdys täältä koululta myös tämän ensimmäisen kokonaisen etäopiskeluviikon päätteeksi. Laitoin tuossa äsken huoltajille ja oppilaille ja henkilökunnalle helmiviestiä. Se kannattaa lukea. Siinä on vähän kuulumisia koululta ja muutamia ajatuksia tilanteesta, jossa nyt ollaan ja miten sitten jatketaan tästä eteenpäin. Kaikkien viestien mukaan, mitä on kantautunut, niin viikko on mennyt tosi hienosti, niin hienosti kuin kohtuudella voi tässä tilanteessa olettaa. Kiitän kaikkia siitä. Ollaan tehty hienoa työtä. Ja jos nyt lasketaan, niin tätä ensimmäistä jaksoa, mikä varmuudella ainakin etäopiskelussa mennään, niin on jäljellä enää 9 päivää. Eli kohta ollaan tätä puolessa välissä. Kyllä me tämä jaksetaan. Muistetaan noudattaa kaikkia ohjeistuksia, mitä on annettu. Myös vapaa-aikana. Mä tiedän, että se kavereiden näkeminen ja muu on tärkeää, mutta kaikille on aikansa ja mitä paremmin me tässä nyt tähän tilanteeseen sopeudutaan ja ohjeita noudatetaan, niin sen nopeammin tämä on ohi. Rajoituksista huolimatta kaikille hyvää ja rentouttavaa viikonloppua. Se ainakin näyttää suosivan, eli turvavälit ja muu ohjeistus huomioiden, niin muistakaa ulkoilla, niin jaksetaan sitten taas ensi viikolla. Moi moi!